äläpäältä ja sivulta ja sitten tätä kiertoliikettä tekemään myös, siitä tulee sitä jumppaa mukana. Sillä tavalla pukkikin on näin hoikkana pysynyt. Yleensähän nämä normaalit, traditionaaliset joulupukit ovat aika lihavia, mutta heillä on jäänyt tämän liikunnan ja ruoan suhde sitten liian pieneksi. Olenkin palkannut personal Rainerin itselleni, se on tuo tyttö, joka juoksee perässä. Joka juoksee perässä. Personal Raineri. Mutta asiaan, ettei menisi ihan vaan joulujuksi ja paskan puhumiseksi, niin lahjoja. Lahjathan on semmoisia, että sitä ihmisillä joko on tai ei. Ja niillä, joilla niitä ei ole, niin voidaan antaa. Joillekin se syntyissään tulee, se lahja. Esimerkiksi sellainen elämisen lahja, että osaa iloita elämästä. Se on hyvä lahja se. Sitten toinen lahja on se, että löytää ihmisiä, joka kanssa voi ilota elämästä, esimerkiksi vaimo. 10 vuotta ollaan jo mummun kanssa, ei kun pukin, ei kun muorin, ei kun mikä se oli, Mervin kanssa oltu kihloissa ja sieltä vihreässä huoneessa muistankin sen hetken kun maaliot kilistettiin. Siellä oli monta ihmistä meitä katsomassa. No, nyt menee jo melankolian puolelle. Melankolinahan on sellainen ääni, joka kuuluu Kaihosena järveltä. Melankolina. Ihan itse keksitty vitsi, saatta käyttää. No niin.